Moro moro! Tällä videolla luvassa retkipyöräilyä, telttailua, fiilistelyä ja mahdollisesti uusia tuttavuuksia Bikepackers Meetingin tiimoilla. Tervetuloa Peesi! Tämän viikonlopun retken starttipaikkana mulla on Eerikkilän urheiluopisto täällä Tammelassa eli Forssan lähellä. Mä tulin autolla tänne pyörän kanssa Turusta ja tässä olisi tarkoitus lähteä sitten ajamaan Räyskälän kylään ja Hyvinkään sekä Rajamäen kylään kautta sitten tuonne Kiljavalle, missä tämä Bikepackers Meeting järjestetään. Nyt on alkuiltapäivä perjantai ja ihan mukava siivu tässä ajettavana. 80-90 kilsaa riippuen vähän reitissä sitten minkä valitsen. Ja syy miksi on menossa tälle reissulle on se, että Lintusaaren Pekka eli YouTubesta tuttu Resu Pekka, valokuva- ja videontekijä ja pyörävideoiden tekijä, niin laittoi tuosta talvella viesti, että hänellä olisi tämmönen bikepacking-harrastajien tapaaminen, pienimuotoinen tapahtuma suunnitteilla, että kiinnostaisiko osallistua. Mä olin heti silleen, että no kuulosti kyllä tosi hyvältä, että ilmoittauduin siinä sitten mukaan ja Pekka on siinä järjestellyt sitten erilaisia aktiviteetteja. Ja tapahtuma on varsinaisesti vasta huomenna, mutta sinne paikan päälle saa mennä jo näin perjantaina alkuillasta. Ajattelin, että kun oli mahdollisuus hyödyntää koko viikonloppu pyöräilyhommaan, niin menin sitten tänään perjantaina paikan päälle. Ilmeisesti sinne jotain muitakin on ollut jo tulossa, mutta en osaa tarkemmin sanoa, että ketä. Sitten missä tämä järjestetään, tämä tapahtuma, eli tuo Kiljavan leirikeskuksen maasto, niin sitä täytyy sanoa, että kerron myöhemmin tässä videolla, että minkä takia se on mulle tärkeä paikka ja tuttu paikka ja minkälaista merkitystä sillä on ollut tässä omassa pyöräiluharrastuksessa. Eletään toukokuuta. Voisi ihan hyvin tulla räntää, olla yöpakkasta tai sitten olla kovaa hellettä, ihan kaikkea siltä väliltä. Keli näyttäisi olevan nyt ei ihan hellettä, mutta kuitenkin semmoista keliä, että sadetakki ei tarvii ja aurinkorasvaa pitää laittaa, eli aika optimaalinen retkipyöräilyyn. Saa nauttia mukavasta ajokelistä. Lättiscafe Pilpalan kylässä. Ei voinut ajaa ohi. On niin sympaattisen näköinen kahvila ja erikseen fillariparkki sekä raikasta juomavettä pyöräilijöille. Ehdottomasti jatkoon. Saavuin viimein tänne Rajamäkeen ja kävin tuosta kaupasta hakemaan vähän safkaa. Ehti semmonen nälkä iskeä tuossa matkalla. Tuli sitten tänne puistoon vähän varjoa syömään. Ei tarvi olla tuossa auringossa. Nyt en ole kyllä ihan varma, että meninkö jo paikasta ohi. Varmaan kartasta voisi olla hyötyä. No käydään nyt katsoa, kun tänne tien päähän tultiin.
laitanpa mä sitten katon kuitenkin kartta. No niin, nyt alkaa näyttää vähän paremmalta. Katsotaan, josko löytäisin perille täältä. No niin, leiripaikka löytyi. Helposti tulin kattelemaan sitten vähän telttapaikkaakin tämmöisen mäen päältä. Näyttää oikein mukavalta. Tänne voisi sitten jossain vaiheessa iltaa pistää teltan pysty. Ei ollut vielä muita tyyppejä eksynyt mestolle paitsi itse järjestäjä eli Pekka. Törmättiin just tuossa kun oltiin saapumassa paikkaa ihan täysin samaan aikaan. Käytiin sitten vähän kattelemassa paikkoja täällä. Oikein kivalta vaikuttaa. Notskipaikkoja on muutama ja sitten tätä lääniä leiriytymistä varten on tosi mukavasti kyllä varattu. Tänne justiinsa pieni porukka mahtuu levittäytymään. Meinkäs tätä toukokuun puoliväli on ehkä parasta retkeiluaikaa sen takia, että on vähän semmoista kesäiset olosuhteet voi olla jo. Mut sitten ei oo hyttysiä vielä piinaamassa. Metsässä voi mukavasti hengailla teepaita sortsi kompolla. Eikä tarvi heti hypätä sitten sinne teltan sisään niitä suojaa, mutta olin kyllä tämän suhteen väärässä. Onko sit vähän aikaisempi kevät, mutta hyttyset on päässyt yllättämään. Niitähän tällä sankon joukon paikalla, eikä itsellä tietenkään mitä karkotusaineita ole. Toivotaan, että jollain kanssaretkeilijällä mahdollisesti olisi ainetta, niin voisi sitten meikäläiselle lainata. Ne tulee vähän mukavampi viikonloppu sitten. Tossa on tosiaan vesi tulee ihan niin tuohon tänne asti. Mä luulen, että sitä sinun kannattaa vähän valuttaa. Täällähän on tuttuja. Valuttaa, että ainakin YouTubeista tuttuja. No niin, teltta on pystytetty valmiiksi sitten iltaa varten ja palaan nyt tuohon leiripaikalle. Siihen pitäisi kohtapuoliin ilmaantua peräkärrysauna. Mukava päästä hikiseen. Ja sitten kuitenkin yllättävän pitkä ajopäivän jälkeen saunaa ja järveen uimaa. Tää paikka on tommoseen järveen kuin Märkiö rannalle. Märki on semmonen pieni ja matala, tummanvetinen järvi, niin se tunnetusti, tai semmonen tunnetusti lämpenee tosi nopeasti. Kävin tossa vähän naamaa ja pesäisemmassa siellä, niin oikein mukavasti uimakelpoista, niin kiva, että saa hiet pestyä pois. Oli kyllä tosi kiva ajopäivä tänään. Meni sopivasti tuo iltapäivä, alkuilta siinä, ja pysähyin kyllä aika monessa paikassa syömässä vähän herkkuja, en pelkästään siinä Lättähattu kahvilassa. Ja tosiaan tuossa Rajamäessä sitten söin vähän isommat eväät ja nyt sitten illaksi on vielä päivällistä tarjolla, jos nälkää riittää. Ei hirveän kauas kuitenkaan sieltä kotopuolesta Varsinais-Suomessa tarvitse tulla, niin ajaminen onkin kovin erilaista. Oli yllättävän paljon mäkiä. Oli jo vähän unohtanut, kuinka paljon näitä mäkiä on ja osa niistä sitten aika hitsi jyrkkiä vielä. Ja sitten maisema myös erilaista, että huomattavasti enemmän metsää ja jonkun verran enemmän myös vesistöjä kuin sitten Varsinais-Suomessa. Että Varsinais-Suomessa on enemmänkin sitten semmoista peltomaisemaa, jossa tulee pyöräiltyä. Ja siinä omat puolensa on, tykkään kyllä ajaa aukeilla, mutta sitten kun vastatuuli iskee, niin sitten se on vähän semmoista yhdenlaista hommaa kyllä. Jep, mut rento fiilis, mukava päivä takana ja katsotaan, josko tuossa jossain vaiheessa iltaa vielä saatais löylyt sitten aikaiseksi. Ja saunan tosiaan tuo semmonen kaveri kuin Fillari Hemmo, se osalle varmaan soittaa jotain kelloja ja sit tuossa paikalla tapahtumajärjestäjä Pekan lisäksi oli myös
Jaska ja YouTubesta varmasti monillekin tuttu fillaripäiväkirja. Mukava oloisia ukkoja kyllä molemmat. Sen näköinen, mitähän tonne mahtuu. 4 ihmistä, ja jos on tosi hyvin tulee toimeen keskenään, niin sit mahtuu varmaan 6. Tämmönen uimapaikka sitten. Tarjolla Märkiöjärve. Nyt on sitten saunottu kunnolla ja uitu ja syöty ja istuttiin tuossa vähän tulillakin. Alkaa pikkuhiljaa väsyttää sen verran, että piti lähteä kohti telttaa. Etin täältä alueen peräreunasta tämmösen rauhallisen paikan, mihin pistän tellan pystyyn, mutta nyt alkaa tulla vähän hämärää ja näin, niin katsotaan löydänkö mä sen teltan. Se on kuitenkin semmonen intivihreen tuolta metsästä. Mut joo. Sit kun pääsee telttaan, suoraan vaan makuupussia nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä vaan. Huomenta. Tuli nukuttua aika mukavasti. Tuommoinen 7-8 tuntia suurin piirtein. Kerran heräsin yöllä. Sen takia, että oli vähän kylmä ja johtui siitä, kun en ollut jaksanut nukkumaan mennä tuonne makuupussin sisälle, että käytin sitä vaan peittona. Piti siinä vaiheessa kääriytyä sitten pussin sisällä ja vetää tästä pää ympäriltä nyörit kiinni, niin sitten olikin just sopivan lämpöinen. Sen verran viileetä on kyllä, että vaikka aurinkokin tähän paistaa, niin ei silleen tule. Tuu telttaan kuuma niin kuin kesällä monesti. Alkaa olla aika nälkä aamupalaa, kun on tämmöstä laiskankoki pussipuuroa ja sitten myös vielä kahvi. Syömisen jälkeen voisi kyllä tässä vielä vähän pötkötellä ja rauhoittua, että kello on vasta varttivalle 8, että en usko, että jengi on vielä tähän aikaan mitenkään kauhean aktiivisena herännyt tai alkanut puuhastelemaan. Katsotaan sitten, minkälaisia aktiviteetteja tähän päivään mahtuu. Niin ja unohin kertoa eilen, että miksi tämä Kiljeva on itselle tuttu paikka ja entuudesta. Mä oon ollut täällä, on siitä nyt jo tietenkin aikaa 10 vuotta ainakin, ylikin kesätöissä 4 kesänä. Eli tuossa Killevan leirikeskuksessa järjestetään tänäkin päivänä koko kesä isoja lastenleirejä, niin siellä on ollut sitten hommissa. Tosi kiva paikka oli kyllä olla töissä ja jäänyt paljon mukavia muistoja tästä paikasta. Tämä paikka, missä me nyt ollaan tätä pyöräilyihmisten tapahtumaa viettämässä, niin tämä on pikkasen tässä sivussa. Tämmönen metsäalue, mutta tää kuuluu kyllä samalla tavalla tuohon leirikeskukseen, mutta me ei olla siellä niinku varsinaisesti leirikeskuksen alueella, missä ne rakennukset sun muuta on. Ja sit pyöräilyyn liittyen on myös tarina tästä leirikeskuksesta. Silloin kun mä täällä aloin tekee töitä ja asuin Helsingissä, sieltä oli suurin piirtein joku semmonen
reilut 50 kilsaa tänne matkaan, niin sain silloin omasta mielestäni semmoisen pähkähullu-idea, että pitäisikö mennä pyörällä käymään tuolla työpaikalla. Ja niitä työmatkoja hän kertyi viikossa pari kertaa edes taas, kun täällä sitten majoututtiin ja tälleen, että en nyt ihan joka päivä pitänyt ajaa, niin sitten kävin tuolta äijien tiimarista hakemassa pyörälaukun ja kamat siihen. Ja toki mä olin telta ja vaatteita isommat tavarat tuonut tänne jo aiemmin. Ja lähdin sitten ajamaan sitä matkaa ja oli sille, että hitsi mikä Mount Everest oli kiivettäväksi, kun en ollut varmaan yli 15 kilsa matkaa ajanut edes pyörällä. Muistan vieläkin elävästi tuossa puolimatkassa Klaukkalassa, kun jotain myslipatukkaa ja mä olin sille, että mä en kyllä ikinä pääse perille. Mutta sit tietenkin loppupäivästä pääsin perille ja tuli kyllä mahtava fiilis siitä, että hei, että mä ajoin fillarilla 50 kilsaa. Ja mä ajattelin, että kyllä sillä niin kuin fiiliksellä ja sillä pyöräilypäivällä niin ollut merkittävä vaikutus siihen, että on ylipäätään pyöräily tässä mittakaavassa alkanut harrastamaan ja harrastaa edelleenkin. Niin onneksi sain silloin pähkähullu idea. Ja nyt se 50 kilsaa, niin Ei tuntuisi ehkä niin pahalta, mutta toisaalta sitten, että jos olisi työpaikka 50 kilsan päässä ja pari kertaa viikossa ajaa sinne eestaas, niin se olisi jo silleen, olisi siinä tekemistä. Mutta joo, semmoinen muisto täältä Kiljavalta. Pikkuhiljaa alkaa porukkaa valumaan paikalle, puolipäivä suurin piirtein. Aamupäivä on rennossa tuossa istuskeltu nuotio paikalle ja syöty eväitä ja jutskailtu, ei mitään sen kummempaa. Eilen tosiaan oli sauna ohjelmassa ja varmasti tänäänkin tarkoitus on saunoa. Sen lisäksi tänään on vielä semmoista erikoisohjelmaa, että tommonen Jarno-niminen kaveri on tullut muutaman pizzauunin kanssa tänne paikalle ja päästään kohta uunien lämmittyä paistelemaan pizzaa. Kuulostaa aika hyvältä ja vähemmän yllättäen alkaa olla taas pikkuhiljaa ja peillä on vähän nälkä. Ei oo mitään. Mulla eilen ollut kanssa aika kuin. Me saatiin nauttia eilen. Partiolaisia ja. Moi Riina. Moi. Niin. Sata. Miten nää leidit sitten pysyvät? Tästä viettä soittanut mulle pihasena. Saikulla tätä noin. Tullut joku myrkytys tai jotain. Mä en kyllä ole tehnyt sillä lailla, kun hän pyöritti sitä silleen. Miten se teki? Mä oon aina läästin ja kaulinut. Eikö? Hyvä! Varovaisesti sit niitä reunoja. Juusto on mäkin laitu tonne ihan reunaan, mitä se menee tonne. Ja semmonen pizza tuli uunista ulos. Ei montaa hetkeä kestänyt. Valaamista tuli. Maistuu. Minimaalisilla. Kaikki voittaa. Nuoret tykkää ja sitten Juli tykkää myös. Pizzojen jälkeen ohjelmassa on ollut asuntonäyttelykierros, eli vuorotellen käyty kaikkien osallistujien leiripaikat läpi ja katsottu sitten vähän, että tai kukaan enkin saanut esitellä, että minkälaisia varusteita, majoitusvarusteita ja sitten polkupyörää on mukana tällä retkellä. Niin mukava nähdä ja kuulla, että minkälaisia ratkaisuja kullakin on näihin juttuihin sitten tuoda. Saa nähdä, käydäänkö tuossa joku pikku lenkki ajamassa vielä ennen kuin aletaan saunaa lämmittää. Kaikki herkut on omalta osalta ainakin syöty, joten varmaan pitäisi käydä vähän täydennyksiä hakemassa tuolta kylältä. No niin, kaikkien majoitteet ja kulkupelit on käyty läpi.
yllättäen, tai itse asiassa vähemmän yllättäen, niistä riittikin juttua aika paljon, eikä siihen vierähtänyt kuin suurin piirtein 3,5 tuntia aikaa. Ja kello onkin yllättäen 7:30 illalla, eli saunan lämmitys varmaan seuraavana vuorossa. Ja osa porukasta lähtee käymään, varmaan itsekin lähden käymään vielä tuossa kylällä hakee vähän jotain safkaa ja juomista vielä iltaa varten. Ostoksena Böntö, tietysti Böntö pussassa ja sipsiä perse porkkanassa. Go real. Go real. Tervetuloa hettöön tää pohja. En mä muista monta klippiä mä kerkesin sillä tekemään. Mut se oli sit niinku kohdassa 105 kilometriä. Toinen päivä täällä Kilevan maastossa alkaa olla nyt ohi. Mukavat saunat tossa vielä aika intensiivisen päivän päälle. Oli mukava saunaa ja käydä uimassa. Vähän vielä sen jälkeen tossa nuotiopaikalla istuskeltiin ja juteltiin yhteisestä aiheesta eli retkipyöräjutuista. Ja harmi, että oli maastopalon varoitus, niin ei saatu sitten tulia tehdä kuitenkaan enää siihen. Alkaa aika kovasti väsyttää, joten aika kömpiä makuupussi. Ehkä syö vielä vähän herkkoa ja mennä sitten nukkumaan. Aamulla luvassa sitten kamppeiden pakkaus ja pyöräily takaisin tonne Tammella kohti, missä auto sitten odottaa. Hyvää yötä vaan. Aamulla oli aatoksessa, että olisi ennättänyt kaikista tekemään teistä pienen semmoisen videoklipin. Joo. Niin kun aika jokin hävis. Kaunis ajatus. Niin mä laitan teille DM-ää inboxiin. Mä slaidat niin, DM-ää. Tää tekee kyllä Eetu. Niin omista touhuista. Niin mä tein jonkin sortin voice-overin sitten. Aamupalat tuli syötyä ja leiri pakattua ja hyvästeli siinä sitten muut osallistujat. Lähin pikkasen ennen muita ajelemaan kohti Hyvinkäätä. Sen verran pitkä ajopäivä tiedossa ja tarkoitus mennä myös herkkupoikaa tuossa Hyvinkäällä morjestamaan. Lähin liikkeelle. Oikein mukava Bikepackers-tapahtuma takana. Kiitos paljon Pekalle, kun järjestit tommosen homman ja oli mukava päästä näkemään livenä semmosia ihmisiä, joita on jo pidemmänkin aika joko YouTuben puolella tai sitten muuten somessa seurannut. Aika lämpimät olosuhteet. Varmaan jo 23 astetta ehkä tänään lämmintä ja tuulta ei pitäisi hirveästi olla. Nestettä kyllä kuluu ja ihan kunnon ajopäivä tiedossa. Mut joo, ei muuta kuin Rajamäestä kohti Hyvinkäätä. Hyvinkäällä ollaan ja käydään serkkupojen kanssa hakee tuosta kaupasta jotain meitä snäkkiä vielä lenkkiä varten. Sen verran aurinko porottaa ja on lämmintä, että
pistää vähän ekstra lotionia, niin ei pääse sähkösäädöt kärähtää. Tultiin tauolle tähän Räyskälän kyläkaupalle ja serkkupoika kääntyy tästä takaisin sitten kohti Hyvinkäätä. Meikällä on joku 20-25 kilsaa tästä sitten Tammelaan vielä matkaa, mutta otetaanhan jotain pikku herkkuu tässä välissä, niin jaksaa polkea sitten viimeiset kilometrit. Alkaa ajopäivä olemaan viimein pulkassa. Saavuin just tähän Eerikkilään ja kilsa-arvio piti aika hyvin kutinsa. 104 tuli nyt mittari. Ihan tekemisen meininki ollut tänään satulassa, että tosiaan aika kuuma ja pölyistä ollut ja paljon etököitä. Ehtaa retkipyörä meininki. Ajetta kävi hyvää tuuri. Oli kahvilassa vielä 10 minuuttia aukioloaikaa jäljellä, niin sai vähän evästä tähän päivän päätteeksi. Ajattelin käydä tuossa vielä mukavan näköinen uimapaikka, niin uimassa ja pese pahimmat hiet pois ja sen jälkeen vaihtaa sitten. No ei voi sanoa, että puhtaat, mutta ainakin puhtaammat vaatteet päälle, mitä löytyy. Mut joo, reissu sekä tää video alkaa olla nyt päätöksessä sinne ruudun toiselle puolelle. Mukava, että olit peesissä ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro!